tapahtumalta musiikista vastaa DJ Peppu. Ja Heiskosen ravintolassa täällä siis tarjoilua täällä löytyy sitten myöskin, että on tietenkin anniskelu K18, mutta perheen pienen kanssa pääsee vanhemmat myöskin paikan päälle. Näin päinhän se yleensä menee. Ja WC löytyy anniskelusta, Multakokannelta ja Satamakahvilan vierestä. Kuten äsken mainitsin, viikossolaskiaisrieha ja ravintolalaiva. Mustamakia avoinna myöskin poikkeuksellisesti. Tämän kyseisen kisan autojen ohjelmoinnin Jyväskylässä hoitaa OBD Tuning. Ja yhteistyössä myöskin Veho Multakokannella on näytillä sitten myöskin kalustoa. Kyseisen Mersukapiin voi ottaa myöskin sosiaalisessa mediassa seurantaan MP Finland. Nimellä löytyy sieltä MP-Cup ja sieltä löytyy myöskin ajankohtaista tietoa. Ja kyseisen tapahtuman kaikki aikataulut, kuskit, yhteistyökumppanit ja kilpailusäännöt löytyy myöskin tapahtuman nettisivuilta www.mpcup.fi.